Mikä päivä tänään on? Olisiko lauantai? Eiku hei, tänään on se bändikoulupäivä! Tuleekohan tänne tänään ketään? Moi! Ootteko te tulossa bändikouluun? Jaa! Yes! Tervetuloa! Mennään suoraan asiaan. Kuka teistä haluaa laulaa? Hei Maija! Sinä siis pidät laulamisesta? Joo. Tervetuloa lauluopetukseen. Ihan alkuun sellainen pieni asia, että tiesitkö sen, että silloin kun lauletaan oikein korkealta ja kovaa, niin ääni tulee ihan jostain muualta kuin tuolta suusta. Se tulee täältä palleasta. Kokeile vaikka, sullakin on semmonen. Joo. Niin palleasta vetästään silloin, kun oikein kovaa huudetaan. Joo. Ja sitä mä oon koittanut kovasti harjoitella. Kerran me oltiin treenaamassa täällä meidän treenikämpässä hevisaurusten kanssa ja niin kävi semmonen juttu. Tiedätkö meidän kappaleen Juranoid? Joo. Joo, siinä lauletaan kertosäkessä, että suuri Juranoid. Ja minä siinä kappaleen aikana sitten mietin Velhovuoren niin kuin todella herkullisia äidin tekemiä Karjalan piirakoita. Ja lauloin vahingossa, että suuri muuna voi. Joo, niin siinä kävi. Me voitais yhdessä harjoitella sun kanssa yhden kappaleen kertosää, että vähän laulaa. Okei. Meillä on tämmönen kappale kuin Bändikouluun, aika osuvasti. Ja siinä menee kertosää tällä lailla, että Bändikouluun, ooo. Onnistuisiko sulta tollanen? Joo. Okei, anna mennä. Bändikouluun, ooo. Tosi hienosti. Otetaan vielä kerran yhdessä tää Bändikouluun. Mä lasken kolmeen, niin mennään. 1, 2, 3. Bändikouluun, ooo. Aivan mahtava, meni tosi hienosti. Kokeillaan vielä sitä pallea asiaa sillä lailla, että otetaan vielä tästä palleasta vähän kiinni, se on siellä. Okay. Ja sitten kokeillaan yhdessä, miltä tuntuu huutaa sillä lailla rennosti, että räy. Okay. Huudetaan ensin näin, että räy. Räy. Just noin. Ja sitten kokeillaan kovasti kerran. Mä näytän sulle, millä lailla huudetaan oikein kovasti. Otetaan hyvä asento näin ja palleasta kiinni ja sitten huudetaan, että räy. Ja kokeillaanpas tuolla lailla. Räy! Hienosti meni! Hyvä! Ja tehdään vielä sillä lailla, että kokeillaan yhdessä huutaa oikein kovasti räy. Mä lasken täältä kolmeen, pidetään palleasta kiinni ja sitten huudetaan räy. Nyt tulee, mä lasken kolmeen. 1, 2, 3. Räy! Hyvä! Hienosti meni! Nyt me ollaan valmiita. Mennään kokeilemaan bändin kanssa. Joo. Räy! Yksi, kaksi, kolme, räy!